Tiilikainen ja edustan Suomen osteologistiikkayhdistystä. Vieraani on Esa Heikkinen. Tervetuloa. Kiitos. Esa työskentelee tällä hetkellä Marriott Corporation Oy:llä. Hänellä on 20 vuoden kokemus linja- ja laatujohdon sekä liiketoiminnan kehitystehtävistä. Esa kertoo meille tänään Lean-periaatteiden soveltamista toimitusketjuun. Puhumme aiheesta erityisesti tuotannollisten yritysten näkökulmasta, mutta samoja ajatuksia voi soveltaa muunkinlaisiin yrityksiin. Esa, kerrotko meille vähän Leanin keskeistä käsitteistä ja periaatteista toimitusketjun hallinnasta? Toki. Lean-toimitusketjun kaikkein keskeisimpiä käsitteitä on just-in-time-ajattelu, eli JIT, juuri oikein sen aikaan, juuri oikein sen tarpeeseen. Tavoiteltava tilanne toimituksella on oikea aikaisuus, oikea määräisenä, oikeassa paikassa. JIT tuo ennustettavuutta ja nostaa ongelmat esille. Lean-periaatteiden soveltaminen toimitusketju alkaa siitä, että ymmärretään oman liiketoiminnan tarpeet yksityiskohtaisesti. Sama kuitenkin on osattava muodostaa iso kuva. Miten johdon mielestäsi pitäisi erityisesti ymmärtää Leanin osalta? Johdon on tärkeää ymmärtää kokonaisuutta, eli mitkä ovat asiakastarpeet toimitusajan, määrän ja volyymikehityksen suhteen. Johdon pitää tietää ja ymmärtää myös omien toimittajiensa kyvykkyys omissa prosesseissa. Johdolla, kuten koko organisaatiolla, pitää olla myös vankka tahto Lean-periaatteiden soveltamiseen. No, tämä kaikki edellyttää riittävää ymmärrystä ja sitoutumista toimintaan ja prosessien kehittämiseen. Johto määrittelee liiketoiminnan ja kehittämisen tavoitteet ja prioriteetit, varaa rahoituksen ja jakaa sen, ja päättää organisaation ajankäytöstä. Entä voiko Leanillä mielestäsi konkreettisesti parantaa tulosta? Mielestäni kyllä. Johdon pitää asettaa liiketoiminnalle selkeät tavoitteet ja keskustella jatkuvasti näistä asioista organisaatiossa. Lean-muutosprosessilla ja Lean-periaatteiden soveltamisella niin omaan toimintaan kuin toimittajahallintaan liiketoiminnan tulokset paranee. Mikä on suunnittelun rooli tässä prosessissa? Onnistuneen ja systemaattisen Lean-muutoksen taustalla on aina ajatuksella laadittu ja johdettavissa oleva suunnitelma. Varsinkin silloin, jos organisaatio on alkutaipaleellaan Lean-muutoksissa ja periaatteet ei välttämättä ole läpeensä tuttu tapa toimia. Yksempienkin organisaatioiden tapauksessa oman toiminnan ja toimittajien Lean-integraatioon tarvitaan aikataulutettu ja vastuutettu suunnitelma, koska toimenpiteet ei tapahdu irrallaan ja tyhjiössä. Toyotan TPS-tavan myötä tiedetään myös, että Lean on mitä suurimmassa määrin osa organisaation kulttuuria ja tapa ajatella. Käytännössä kuitenkin konkreettisten muutosten toteuttaminen on kaikesta huolimatta hyvää tiedonhallintaa, tarkoituksenmukaista analyysiä, toimenpiteiden suunnittelua ja jämäkkää toteutusta. Miten toimittaja voisi saada Lean-prosesseihin? Toimittajien osallistuminen ja koulutus, Lean-osaaminen, olisi tärkeää Lean-filosofian implementoinnin kannalta. Parhaiten se voi onnistua, kun yritys ottaa tietysti mahdollisuuksien mukaan toimittajat mukaan käytännön läheisiin harjoituksiin ja projekteihin. Sinänsä Lean-muutos ja sen johtaminen ei juurikaan ero muunlaista liiketoiminnan kehittämishankkeesta toteutuksen kannalta, mutta varsinkin riittävään ja vastavuoroiseen viestintään kannattaa panostaa. Hyvä, kiitoksia tästä. Kiitos.